Oikein hyvää päivää vaan teille kaikille Mansan ykköskurssin osallistujat. Tänään on meillä vuorossa luento koskien polaaririntamassa liikkuvia matalapaineita eli sykloneita. Olkaapa tarkkoina siellä kotikatsomoissa eikä yhtään hymyillä. Kun puhutaan polaaririntamassa syntyvistä matalapaineista, niin silloin on tietenkin paikallaan pikaisesti vilkasta, että mitäs hiivattia ne nyt oikein on nämä käsitteet, polaaririntama ja matalapaineet. Ja silloinhan me tietysti jälleen kerran piirrämme raivoisella tavalla tätä opettajanne väsymättä harjoittelemaa kuvataiteellista nautintoa nimeltä maapallo ilmakehineen poikki leikattuna. Täällä näkyy noin pystyvirtaussolut jälleen kerran ja taas havaitsemme tälläkin tunnilla, että nämä on sillä tavalla kauhean näppärä asia, että mitä moninaisimmat ilmiöt maapallolla voidaan sitten selittää ja ymmärtää näiden pystyvirtaussolujen kautta. No, täällähän on päivän tasaajan sadevyöhyke, joka sitten voidaan myöskin lyhentää ITC, Zone of Intertropical Convergence. Sitten on hepoasteiden korkea tuolla ja polaaririntama on tuon kylmän napailman ja keskileveyksiltä tulevan lämpimän ilman törmäysvyöhyke. Ihan samaiset vyöhykkeet löytyy tuolta eteläiseltä pallonpuoliskolta, täällä ne upeasti kummittelee. Ja nyt kun polaaririntamaa tai mitä tahansa näistä vyöhykkeistä tässä tarkastellaan, niin tämähän on kaikki ilmakehässä tapahtuvaa ilmiömaailmaa. Ja silloin kun ilmakehässä on tällaisia vyöhykkeitä, niin ne eivät tietenkään ole mitään maahan piirrettyjä viivoja, vaan ne ovat tällaista aaltoilevaa, ne on jatkuvassa tuollaisessa aaltoilevassa liikkeessä. Esimerkiksi tämä ITC, niin sehän täällä heiluu ja vatkaa. Samaten hepoasteiden korkea, niin ei se ole mikään suora viiva, jyrkkä rajapinta, vaan siinä on koko ajan sitä pientä kähyä. Toisinaan toi rajapinta jopa hämärtyy sillä lailla, että sellaista jyrkkää niin kuin solujen välistä siirtymävyöhykettä ei ole havaittavissakaan. Mutta kaikki nämä on tietysti, kun on kyseessä kaasu, eli ilma, niin jatkuvassa tollaisessa vispauksessa. No nyt täällä meidän ilmastossamme niin on tämmöinen tietyllä tavalla jakomielinen tämä suhde tuohon säätilaan. Ilmastohan on säätilojen keskiarvo. Ja meillä niin kuin nämä ilmastolliset keskiarvot itse asiassa eivät kauhean hyvin heijastele sitä varsinaista arkista todellisuutta, joka täällä vallitsee. Ja selityksenä on se, että meidän ilmastossamme niin taistelee nämä kaksi ilmamassaa. Toisaalta tuo kylmä napailma ja toisaalta sitten tämmöinen lämmin, tietyllä tavalla niin kuin keskieurooppalainen ilmamassa. Ja puhutaan sellaista kuin Pohjois-Atlantin heilahtelusta suorastaan, jossa nämä on niin kuin pitkiä aikoja voiton puolella jompikumpi ilmamassa. Ja Mansan kakkoskurssilla sitten siitä tulee vähän lähempi katsaus. Mutta kun ajatellaan ihan tällaista niin kuin yleisintä tilannetta, mikä meillä Suomessa vallitsee, niin me ollaan aika tarkkaan juuri tämän polaaririntaman alueella ja varsinkin kesällä. Ja silloin tässä polaaririntamassa esiintyvät tämmöiset aaltoilut sitten synnyttävät niin sanottuja liikkuvia matalapaineita. Seuraavassa kuvasarjassa, jonka virittelen tälle taululle, niin tarkastelussa on tuommoinen sääsatelliittikuva pienestä osasta tätä polaaririntamaa. Mä vielä kirjoitan nyt sen käsitteen tänne. Tässä voisi olla ihan hyvä tietysti nämä kaikkikin panna polaaririntama. Hepoasteiden korkea. Ja tää on tää päivän tasaajan matala. Niin te voitte siellä kotikatsomoissa tuolla sitten hetken hekumoida. Näkyykö siellä hei toi päivän tasaajan matalakin siinä kuva-alueen reunassa? Sitä voisi siitä vähän ottaa. Ja tämä polaaririntama, niin tietysti voidaan, sitä käytetään myös tällaista
nimitystä kuin polaaririntamainen matala, koska siellä nämä ilmamassat ovat kohoavassa liikkeessä. Ilmamassan paino on matala, eli se kohoaa. Se on matala paineen alue. No, seuraavaksi siis vuorossa lähis polaaririntaman käytöksestä. Ja mä teen tästä tommosen ikään kuin sääsatelliittisarjakuvan, että minkälaisia vaiheita siinä polaaririntamassa oikein käydään. Ja tää on tämmönen yhdenlainen malli niistä ilmiöistä, jotka siinä toteutuu. Voitais kääntää vähän digikameraa tänne päin, niin mä virittelen kuvaan tänne. Ajatellaanpa, että meillä olisi joku tällainen hetki ykkönen, jolloin tässä polaaririntamassa vallitsisi semmoinen aika rauhallinen tilanne. Pohjoinen kylmä ilmamassa ja eteläinen lämmin ilmamassa olisivat tällaisessa sillä tavalla lepotilassa, että siinä ei ole mitään kauheata vatkausta käynnissä tuossa polaaririntamassa, vaan se on tuommoinen hyvin, hyvin suora. Tämä on nyt enemmän semmoinen teoreettinen ikään kuin lähtökohta, joka hirveän harvoin toteutuu. Koska yleensä tuossa rintamassa on aikamoista vatkausta. Se vatkaus johtuu hyvin pitkälle siitä, että tällä polaaririntaman eteläpuolella, kakkossolun alueella, siellähän vallitsee nämä lounaiset tuulet. Se kuuluu länsituulten vyöhykkeeseen. Ja sitten taas tuolla napasolun alueella, niin koriolisvoima kääntää tuulet puhaltamaan tuolta koillisesta ja idästä. Ja polaaririntama poloinen on sitten se paikka, jossa nämä niinku toisilleen vastakkaiset intressit törmää yhteen. Eli on varsin ymmärrettävää, että jo hetkellä kaksi, niin tuossa polaaririntamassa alkaa tapahtua pientä tuollaista aaltoliikettä. Siihen syntyy jonkunmoisia tällaisia lämpimän ilman aaltoja, jotka työntyy tuonne kylmään ilmaan päin, ja toisaalta kylmän ilman aaltoja, jotka työntyy tänne lämpimään ilmaan päin. Tai tämmöisiä kielekkeitä, miten sitä nyt sitten halutaankin sanoa. Siinä on hetki kakkonen. No jos tänne syntyy pieniä aaltoja, niin niillä on sellainen hauska taipumus, että ne aallot syvetä. Ja silloin on sitten vuorossa hetki kolme, jossa näin on käynyt. Mä pistän tähän nyt tästä raivoisaa vatkausta tänne polaaririntamaan. Eli alkaa olla tällaista meininkiä, erittäin syviä aaltoja. No nythän täällä nämä pohjoisesta eteläänpäin työntyvät kielekkeet on tommosia kylmän ilman alueita. Ja sitten taas toisaalta nämä pohjoiseen työntyvät kielekkeet ovat tommosia lämpimän ilmamassan alueita. Ja länsi- ja itätuulten vaikutuksesta, niin nämä molemmat aaltotyypit liikkuvat pikkuhiljaa kohti itää. Nimittäin tämä läntisten tuulten vyöhyke, voitteko vähän kääntää kameraa tänne päin, niin läntisten tuulten vyöhyke on pinta-alaltaan paljon isompi kuin toi lähellä napaa olevien itäisten tuulten vyöhyke. Ja sen takia nämä läntiset tuulet tässä loppujen lopuksi ovat vähän niin kuin niskan päällä. Ja kaikki nämä tällaiset aaltomuodostumat liikkuvat sitten lännestä kohti itää. Näitä lämpimän ilmamassan kielekkeitä ympäröi täällä aina tämmöinen kylmä ilma. Ja kun lämmin ilma työntyy tuonne kylmän ilman sisään, niin sehän alkaa kohota. Vanha tuttu kuuma ilmapallo-efekti. Lämmin ilma, muuta ympäristöä lämpimämpi ilma alkaa kohota. Ja niin käy täälläkin, että kun tämmöisessä sääsatelliittikuvassa nämä lämpimän ilman alueet on vain tällaisia kielekkeitä, niin jos me katsottaisiin niitä niin kuin täältä horisontaalitasosta, täältä maantasosta, niin nähtäisiin semmoinen, että toi kieleke on itse asiassa voimakkaassa nousussa. Ja se mikä siinä kielekkeessä varsinkin nousee, kaikkein ylimmäksi on toi kielekkeen kärki. Ja siitä käytetäänkin nyt sitten nimitystä matalapaineen keskus. Kun tämä on lämmintä ilmaa, niin se kokonaisuutena toi kieleke on matalapaineen alue.
Ja kun se liikkuu täältä lännestä kohti itää, niin tämän kielekkeen itäreunaa kutsutaan lämpimäksi rintamaksi. Ja tätä lämmintä rintamaa merkitään tämmöisellä puolipallolla. Tai puoliympyrällä, mikä toi nyt olisi. Ja jos ajatellaan, että me täällä Suomessa nyt esimerkiksi, niin seisoisimme tällaisen kylmän ilmamassan alueella jossain tuolla nyt hetkellisesti. Niin silloin säätiedotuksessa kerrottaisiin, että Pohjois-Atlantilta lähestyy matala paine. Ja me tietäisimme, että hahaa, tuolla Norjan edustalla Pohjois-Atlantilla on tällainen lämpimän ilman kieleke, joka sieltä pikkuhiljaa tulee tänne päin. Ja nyt sen kielekkeen etureuna on rajapinta, jossa tämä kylmä napailma muuttuu sitten tällaiseksi lämpimäksi ilmaksi. Ja sen takia se on tämän lämpimän ilman rintama, eli lämmin rintama. No se, että tuota merkitään tällaisella symbolilla, niin voisi tietysti vaikka muistaa siitä, että lämmin rinta näyttää tältä. Toi on tommonen lämmin rinta. Rivase. Ma. Ja vastaavasti, kun ollaan sitten siinä tilanteessa, että tämä lämmin rintama on saapunut meidän yläpuolellemme, ilman lämpötila on vähän noussut, ollaan täällä lämpimän rintaman alueella, niin sitten voidaan oikeastaan jo valmistautuakin siihen, että seuraavaksi täältä tulee tällainen kylmän ilman kieleke tuolta jostain Pohjois-Atlantilta. Tänne on vahvistumassa korkeapaineen selänne, se on nyt tämä näin. Ja sen kylmän ilmamassan etureuna on sitten nimeltänsä kylmä rintama. Ja kaikki, jotka ovat harrastaneet avantouintia yhdessä naisväen kanssa, niin tiedätte, että kylmä rinta avantouinin jälkeen näyttää tämmöiseltä. Tämä on siis tuo kylmä rintama. Sieltä sitä sitten tulee. Ja tässä tämmöisessä niin kuin alituisessa matalapaineiden ja korkean selänteiden niin kuin maailmassamme täällä sitten palloilla. Ja teillä saattaa jollakin siellä kotona käydä kääntymässä iltaisin henkilö, jota kutsutaan isäksi. Ja nyt se isä-niminen henkilö, niin suurella vaivalla kotiin päästyä, niin yleensä sitten ensin menee television luokse ja pistää urheiluruudun päälle. Sitten hän menee jääkaappiin ja ottaa sieltä oluttölkin tai pullon. Ja tulee sitten sinne olkkarin sohvalle. Ja katsoo sitä urheiluruutua. No nyt siinä oluttölkin tai olutpullon pinnassa alkaa hetken päästä niin helmeillä houkutteleva kosteus. Ja se kosteus syntyy siitä, että se olutpullo edustaa kylmää. Ja olohuoneessa taas on tällainen lämmin ilmamassa. Ja aina siellä, missä kylmä ja lämmin ilmamassa kohtaa toisensa, niin siellä siinä lämpimässä ilmamassassa oleva kosteus tiivistyy sateeksi. Ja nyt tämä ihan sama ilmiö tapahtuu täällä polaaririntamassakin. Nämä kylmän ilman kielekkeet ovat nyt niitä olutpulloja. Pannaan tänne nyt. Täällä vallitsee tällainen kylmän oluen ilmamassa. Ja vastaavasti sitten täällä lämpimän ilman osastolla täällä on olohuone. Ja arvaattekin, että näissä molemmissa rintamatyypeissä, sekä tässä lämpimässä rintamassa että kylmässä rintamassa, niin kahden eri lämpötilaisen ilmamassan rajapinnassa syntyy sitten voimakkaita sateita. Erityisen voimakkaita ne on tässä lämpimässä rintamassa ja sitten tuolla matalapaineen keskuksessa, tuolla kärjessä. Se kärki on niin kuin työntynyt kaikkein syvimmällä ja korkeammalle sinne kylmän ilman keskelle. Siellä lämpötilaero on voimakas ja siellä on niin kuin kaikkein rajuimmat sateet. Mutta myöskin tämä lämmin rintama tässä on sellainen paikka, jossa se kosteus tiivistyy siihen olutpullon pinnalle ja sataa sitten olohuoneen sohvalle. Ja samalla tavalla täällä kylmässä rintamassa on ihan vastaava ilmiö, mutta tänne kylmään rintamaan tultaessa, niin yleensä tämä matalapaine on vähän heikentynyt.
Ja siellä tulee sitten pelkkiä semmosia kuurosateita. Ne ei ole niinku semmoista jatkuvaa sadetta, mutta päivä voi mennä pilalle esimerkiksi mökillä, kun vähän väliä aina sataa, sit se välillä lakkaa. Tulee teille tästä mieleen jotain kysymyksiä tähän astisesta? Seuraavaksi nimittäin tulee sitten hetki neljä. Nyt kun näitä tämmöisiä kylmän ja lämpimän ilman kielekkeitä tänne sitten muodostuu, niin seuraava kehitysvaihe on sellainen, että ne harhautuvat niin kauas tänne vieraan ilmamassan alueelle, että ne alkaa irtautua tuolta alkuperäiseltä lähtöalueelta. Voidaan ajatella tätä ikään kuin mallin tasolla näin, että kun täällä on tätä kylmää ilmaa, niin sieltä kylmän ilmamassan alueelta niin tänne lämpimän ilman keskelle lähtenyt kieleke, niin siitä alkaakin muodostua tämmöinen saareke. Se on yhä kapeammalla varrella kiinni tuolla lähtöalueella. Tämä on ikään kuin tämmöinen kylmän ilmamassan saareke. Ja mä nyt piirrän tähän sen viereen sitten tällaisen lämpimän ilmamassan saarekkeen. Nämä harvoin nyt kuitenkaan esiintyy ja tällainen vieri vieressä, mutta tilan säästämiseksi, niin mä pääsen nyt tänne tällä. Tuossa voisi olla vastaavassa kehitysvaiheessa oleva tuollainen liikkuva matalapaine, eli syklooni. Näitä kutsutaan näitä kylmän ilmamassan alueita niin liikkuviksi korkeapaineiksi, koska sehän on painavaa ilmaa. Se paino on korkea ja se suuntautuu yläilmakehästä alaspäin. Tuossa tuon lämpimän ilmamassan kielekkeen vieressä tähän syntyisi ihan vaivatta taas yksi tuollainen napailman kieleke ja taas sen viereen tuollainen lämmin manner-eurooppalaisen ilman kieleke. Näin tässä mennään. No nyt kun ajatellaan noita lämpimiä ja kylmiä rintamia, niin tässä rupeaa olemaan tällainen tilanne, että kun tää on siis kylmää ilmassa, niin toi osa tossa on kylmää rintamaa. Ja sen takana tämän lämpimän ilmamassan itäreuna, kun nämä liikkuu tonne, niin se on sen lämpimän ilmamassan etureuna. Eli toi tossa olisi lämmin rintama. Samaten täällä, niin tuolla on lämmin rintama ja toi tuolla on kylmä rintama. Ja ne alkaa saavuttaa toinen toisiaan. Sillä hetkellä, kun lämmin saa, tai kylmä, no, kylmä tai lämmin rintama, kun ne saa kiinni toinen toisensa, niin silloin ei enää oikein voi sanoa, että onko se lämmin vai onko se kylmä rintama, koska se on tavallaan niiden sekoitus. Ja se rintama, joka siinä silloin muodostuu, on nimeltänsä okluusiorintama. Mä laitan tohon nyt, että toi kohta, mikä tossa on juuri syntymäisillä. Tää ikään kuin on juuri katkeamassa tää kapea side tonne lähtöalueen. Niin se on nyt se niin sanottu okluusiorintama. Okluusiorintama. Näyttääkö siellä kamerassa siltä, että saaks tosta tekstistä vielä selvä? Okluusiorintama. No vähän hiljasta. Vähän on hiljaisen puolesta. Mä kirjoitan pikkasen isommalla, niin te siellä kotikatsomoissa voitte nauttia tästä käsialan riemujuhlasta. Okluusiorintama. Hei. Ja toi occlusion tarkoittaa yhtymistä. Et kun kaksi asiaa niin kuin occlude, se on ihan englantia, niin se tarkoittaa, että ne yhtyy. Eli tää lämmin ja kylmä rintama, niiden olemus hämärtyy, niistä tulee niinku semmoinen sekoitus. Tällainen muodostumaisillaan oleva okluusiorintama lopulta sitten todellakin muuttuu okluusiorintamaksi, ja kun siinä tällainen lämmin ja kylmä rintama tavoittavat toinen toisensa, niin sitä myöskin sääkarttoihin merkitään sitten tällaisella merkillä, jossa joka toinen symboli on kylmän rintaman merkki ja joka toinen symboli on lämpimän rintaman merkki. Tällainen on siis okluusiorintamaa kuvaava symboli. Kun tämä tällainen
vieraan ilmamassan saareke sitten irtautuu tuolta omalta lähtöalueeltaan, niin se näkyy tuolla sääkartoissa sitten isobaareina, eli sellaisina käyrinä, jotka kuvaavat aina saman ilmanpaineen aluetta. Eli jos katsotte noita sääkarttoja, niin siellä on usein tällaisia, vähän niin kuin korkeuskäyrät tavallisella peruskarttalehdellä, niin tällaisia ympyrämäisiä ilmanpainekäyriä. Ne ovat niin sanottuja isobaareja ja kertovat, että tällä kohtaa tämän viivan alueella aina kulkee niin kuin sama ilmanpainevyöhyke. Ja nyt tällaisessa matalapaineen alueessa, niin mitä lähemmäs tuota keskustaa mennään, niin sitä matalammaksi se ilmanpaine muodostuu. Ja korkeapaineen vyöhykkeessä taas, mitä lähempänä ydintä ollaan, sitä korkeampi siellä se ilmanpaine on. No nyt jos täällä tämmöinen okluusiorintama tuohon kohtaan muodostuu, niin se voidaan sinne sääkarttaan merkitä sillä okluusiorintaman symbolilla. Ja nyt se, että täällä on tällainen lämpimän ilmamassan alue, joka tuolla kohoaa tuolla, niin merkitään sitten tämmöisen okluusiorintaman jatkoksi tällaisella varjostuksella, joka sitten tähän okluusiorintamankin päälle usein vedetään. Eli sääkartoilla niin monesti tällaisen okluusiorintaman päässä on sitten tämmöinen varjostettu alue, ja se kuvaa juuri sitä, että siinä on tällainen lämpimän ilman saareke, joka on irtautunut tuolta maan turvallisesta läheisyydestä ja on kohoamassa nyt siellä kylmän ilman keskellä sitten ylöspäin. Ja siellä sataa. Ja kun toi on nyt hetki neljä, niin voisiko kuvausryhmä panoroida hieman tänne päin? Pannaan tuohon sitten hetki vitonen. Täällä tilanne on sellainen, että nyt se okluusiorintamakin on kokonaan katkennut. Täällä palloilee tämmöisiä navalta peräisin olevia korkeapaineen alueita. Lämpimän ilmamassan keskellä, mä vaan tänne, että täällä on tätä lämmintä. Ja sitten tuolla napailman keskellä palloilee tämmöisiä lähtöalueeltaan irronneita matalapaineen alueita. Ja tuossa välissä nyt sitten, niin taas se polaaririntama alkaa niinku hakea itseään. Mä pääsen vaikka tämmöisellä katkoviivalla, että tuossa on se syntyvä polaaririntama. Se on hetken aikaa siellä vähän niinku helisemässä, että oho, nyt mun identiteettini jotenkin niinku on hajonnut. Mutta lopputilanne on sitten sellainen, että tulee hetki kuusi. Ja siinä hetkessä kuusi toi polaaririntama on jälleen sitten niin kuin selkeän, tollanen selvärajainen. Täällä on kylmää ilmaa, täällä on lämmintä ilmaa. Tää hetki kutonenhan on nyt tässä meidän hienossa sarjakuvassa itse asiassa sama kuin toi hetki ykkönen. Näitä irralleen joutuneita pallosia täällä nyt sitten niin kutsutaan myöskin sitten liikkuviksi matalapaineiksi, näitä näin, ja nämä ovat liikkuvia korkeapaineita. Ja kun mietitään sitä, että miten tuulet täällä puhaltaa, niin tuossa vaiheessa on oikeastaan aika näppärä ajatella vähän sitä tuulten suuntaa. Tällainen kohoava ilmamassa jossakin. Leikitään se tuossa vaikka maan pinta, jossa tuossa kasvaa vähän kuusia. Niin näkyy hyvin, että jaha, tämä on maan pinta. Jos meillä on jossakin sellainen alue, jossa ilmamassa kohoavat. Näkyykö tämä vielä siellä kuva-alalla? Täällä on tällainen matalapaine, eli ilmamassat nousee. Niin lähellä maan pintaa sinne täytyy tulla korvausilmaa täältä ympäristöstä. Ja nyt näissä liikkuvissa matalapaineissa käy juuri näin. Ne toimii ikään kuin jättiläismäisinä imureina. Täältä ympäriltä alkaa virrata ilmamassaa kohti tuota matalapaineen keskusta. Mä pistän tänne pari nuolta. Tuolta joka puolelta ne imee. Ja nyt koriolisvoima pohjoisella pallonpuoliskolla kääntää kaikkia tuulia omaan menosuuntaansa nähden oikealle. Ja niin täällä käy näillekin tuulille. Ne alkaa kaartua oikealle omaan menosuuntaansa nähden. Ne ovat siis niin kuin tuulia, joilla on peräisin juuttunut.
Ja ne ei pysty kääntymään muuta kuin sinne yhteen suuntaan. Mulle kävi kerran pienenä niin sillain, että mulla oli yksi kaveri, joka asui Tammisaaressa ja se vei mut siellä melojien majalle ja lämmäs mulle sen kilpakajakin alle ja sanoi, että lähes meloon. Työsi mut laiturilta liikkeelle, niin ilmeni, että ensinnäkin se kilpakajakki on aivan sikakiikkerä ja sitten siinä oli peräsin juuttuna. Se oli niinku lievästi vinossa toiseen suuntaan. Ja mä olin niinku aivan siinä ja siinä, että mä tipahdas sinne mereen. Ja kun se oli juuttunut se peräsin, niin mä jouduin tekemään hirveän monta sellaista ympyrän rundia siellä merellä, että mä pääsin takaisin sit sopivasti just siihen laituriin. Ja näillä tuulilla on ihan se sama ongelma, että niiden peräsin on ikään kuin lukittu. Niin, että ne kääntyy koko ajan oikealle. Tonne ne lähtee, tollaan hienosti oikealle. Mitä vois lukea? Mutta tää matalapaineen alue täällä toimii kuitenkin imurina. Ja niinpä nämä tuulet, jotka luonnostaan menis oikealle, niin seuraavassa vaiheessa ne kaartuukin tuolta sisään tänne matalapaineeseen. Ja näin pohjoisella pallonpuoliskolla tuulet tänne liikkuviin matalapaineisiin puhaltavat tällä tavalla niin kuin vastapäivään kaartuen. Tämä on sellainen tyypillinen piirre näin. No, tämä asiahan toteutuu myöskin tuolla vaikkapa trooppisissa hirmumyrskyissä, että tiedätte, että nekin on, ne on valtavan suuria ja voimakkaita liikkuvia matalapaineita, niin niihinkin tulee sellainen spiraalirakenne. Se syntyy ihan tällä samalla periaatteella. Että ne tuulet, jotka sinne matalapaineeseen ryntää, niin Coriolisvoiman vaikutuksesta pyrkii kääntyy oikealle, mutta tuo matalapaine lopulta vetää pitemmän korren. Ja näin siitä spiraalista tulee näin päin kaartua. Vastapäivään niin kuin pyörivä tuulirakenne. No, jos meitä lähestyy matalapaine tuolta pohjoiselta Atlantilta, niin esimerkiksi aamupäivällä voi olla, että tuuli puhaltaa aika lämpimästi tuolta niin kuin kaakosta. Venäjältä tulee siellä lämpimiä tuulia. Luokassa meillä kaakko on suunnilleen tuolla. Sitten kun tulee keskipäivä, niin ne tuulet onkin kääntynyt tuonne etelään. Ja jos se näin käyttäytyy se tuuli, niin te voitte olla varmoja, että iltapäivällä se puhaltaa tuolta lounaasta ja sitten sieltä tulee jo sateet. Eli tämä tämmöinen matalapaineen alue sieltä lähestyy ja tämä tuulien kääntyminen noudattaa ihan melkein kellon tarkasti sen tietää, että jaha, tämä on taas näitä päiviä. Ja silloin aamupäivällä yleensä niin on ihan hiivatin hyvät esimerkiksi surffaustuulet, että ei muuta tuonne vaan merelle. Ja kauhean surffaus käyntiin, tasainen, mukava tuuli. Ja sitten se seuraavana päivänä menee vähän blörinäksi hommelia ja oikeastaan illalla rupeaa, tulee sitä vettä. No, nämä korkeapaineen alueethan tietysti toimii päinvastaisella periaatteella. Siellähän on nyt tommonen niin kuin laskevien ilmamassojen vyöhyke. Mä pistän vaikka tohon näkyviin. Missä näkyykö tää hei taas kameraan, arvoisat kuvausryhmäläiset, tämän kohta? Ja nyt jos jossain tulee ilma alas, niin sehän alkaa silloin virrata tonne sivuille päin siitä pisteestä, missä se alaspäin virtaa. Ja näillä korkeapaineen alueilla nyt onkin sitten semmonen toimintaperiaate, että täältä alkaa ilma työntyä ulospäin. Ja kun se työntyy ulospäin, niin Coriolisvoima kaartaa sen tuulen omalle oikealleen. Ja näissä sitten tämä korkeapaineesta puhaltavien tuulten järjestelmä käyttäytyy juuri päinvastoin, että tuulet tulee tuolta ulospäin eikä suinkaan sinne sisäänpäin. Mutta nämäkin on tämmöisiä kaartuvia. Niin korkeapaineen alueet niin kuin pyörii myötäpäivään pohjoisella pallonpuoliskolla. Ja matalapaineen alueet pyörii vastapäivään. No, mitäs tosta nyt vielä sitten oikein virittelisi? Tuleeko teille mieleen kysymistä? Tämmöisenä sarjakuvana tätä voi ajatella. Tuolla Terra-kirjassa ainakin, niin siellä on semmoinen vähän seikkaperäisempi todella sarjakuva tästä aiheesta. Globuksessa tää on jotenkin jätetty musta niin kuin vielä pinnallisemmaksi kuin mitä siellä Terrassa.
Jos ei ole sen kummempia kysymyksiä, niin nyt olisi tiettäkö jälleen aika sitten yrittää tämä äsken pidetty luento teidän toistaa. Kokeessa voitte varautua siihen, että tämä pitäisi pystyä sitten kirjallisesti kertomaan. Ja tietysti sellaiseen esseeseen täytyy vähän kuvaakin vääntää. Mutta esse on aina ennen kaikkea sanallinen esitys aiheesta. Mutta mä annan teille vähän sen tuosta suttupaperia, niin pääsette treenaamaan. Ja kokeilkaa tekin nyt siellä kotona sitten, tai sinä siellä, Uncle Sam määrää, että kokeile selittämistä.